mistä teitä näin paljon on tullut? Minä kun tulin istumaan, ei ollut kuin muutama. Te olette sinne ihan hiljaa salaa tullut. Jumalan rauhaa ja armoa teille kaikille minunkin puolesta. Ja ihanaa nähdä teitä tänään näin päiväkokouksessa. Näinkin runsaan joukon niin olemme saaneet tänne kokoon. Meillä ei ole täällä ollut nyt tämän viikon lopuksi mitään erityistä aihetta eikä otsikkoa, niin kuin mä tuosta eilen Saijalta tarkistin ja minäkin omille nettisivuille laitoin vain, että ylistyksen ja sanan päivät tai miten se oli, en mä edes muista mitä siinä oli, mutta toivotaan näin, että me saamme tässä viikonlopun aikana olla jonkun aiheen parissa koko ajan. Mä uskoisin, että meillä on ainakin sellainen yksi aihe, jonka parissa me saamme olla tämän viikonlopun ajan. Ja hän on Jeesus. Ja todella kun tuo Tatu tuossa sanoi tuon sanan, niin toivottavasti kuulijajoukko on nyt ottamassa vastaan sitten niin kuin Jumalan sanana myöskin sitä, mitä saan teille Jumalan armosta jakaa näiden kahden päivän aikana. Mutta todella myöskin niin kuin Arto veli sanoi, että me olemme niin kuin perejuutalaiset ja kuuntelemme tarkasti mitä puhutaan, mutta myöskin tutkimme Raamatusta, mitä meille sitten puhutaan. Ennen kuin aloitan, niin mä haluan sen verran alustaa, että mä olen viime aikoina aina silloin tällöin kokenut voimakasta tarvetta jollain tavalla saada puhua sellaisesta Kristuksessa olevasta asemasta, meidän asemasta siinä täytetyssä ja voitetussa työssä. Ja siitä 2 vuotta sitten taitaa olla kulunut aikaa, kun täällä Kouvolassakin toisessa paikassa pidin tällaiset päivät, joissa oli aiheena löydä asemasi Kristuksessa. Ja siitä olen Oulussa pitänyt 4 päivän seminaarin ja Jyväskylässä myös usean päivän seminaarin, ja siitä on myöskin talletettu DVD-video, joka on minun omilla nettisivuillani sieltä katsottavissa ja ladattavissa ja jaettavaksi eteenpäin. Siellä on monta aihetta. Siellä on Kristuksen voitto synnistä, Kristuksen voitto sairaudesta. Siellä on asemamme isän lapsena ja siellä on myöskin Kristuksen voitto pimeyden valloista. Ja siellä on yhteensä 10 tuntia sitä opetusta ja minä nuori uskovainen itse, mutta Herran armosta olen saanut paljon viettää aikaa hänen kanssaan, koska hän erotti minut kokonaan tähän palvelutehtävään niin, että minä en tarvitse tehdä mitään muuta. Se on suurta Jumalan armoa saada olla joka päivä Herran sanan ääressä tuntikausia ja rukouksessa ja palvella vain tässä sanassa. Se on suunnattoman suuri lahja Jumalalta ja olen siitä iloinen, että olen voinut myöskin nähdä, että Herra pystyy tekemään nopeassa tahdissa paljon asioita myöskin ihmisen elämässä, kun hänelle antautuu ja on mahdollisuus antautua. Mutta silti kuitenkin tiedän, että siellä on paljon sellaisia asioita, jotka voivat olla toisille sellaisia kohtia Raamatusta, jotka he näkevät toisella tavalla. Ja kun mennään sellaisiin äärimmäisen kriittisiinkin opetuskohtiin, jossa puhutaan tämmöisistä hengellisistä sodankäynnistä ja niihin liittyvistä asioista, puhutaan sitomisista ja päästämisestä ja kaikista tällaisesta, niin se näkökulma, minkä minä olen tuonut esille, niin varmasti poikkeaa aika paljolti yleisestä näkökulmasta ja saattaa aiheuttaa hyvin suuria kysymyksiä, mutta jos jollakin on mahdollisuus, niin suosittelisin käydä joitakin niistä aiheista joskus kuuntelemassa ja katsomassa, niin saa sitten arvioida, että ovatko ne Jumalan sanan mukaisia. Itse kuitenkin olen nähnyt, että me tarvitsemme ainakin, itse olen tarvinnut paljon sellaista opetusta, joka antaisi meille sitä rauhaa Kristuksessa ja sitä luottamusta siihen asemaamme, minkä me olemme saavuttaneet hänen voittonsa kautta, että me eläisimme levosta käsin tässä uskonvaelluksessa, emmekä eläisi pelossa, emmekä olisi epävarmoja siitä, että olemmeko me matkalla perille vai emme, ja niin poispäin. Ja tämänkin viikonlopun aikana, ainakin tälle päivälle, olen saanut jotain sellaista sydämelleni, että haluaisin puhua tällaiseen asiaan liittyen.
liittyen siihen, että mikä koskee meidän uskovien vaellusta ja kasvua siinä. Pyydetään vielä lyhyesti siunausta tälle sanalle, koska minä ainakin tarvitsen nyt kovasti sitä, etten omassa voimassani voi teitä kuitenkaan millään tavalla opettaa. Isä kaikkivaltias Jumala, me kiitämme tästä armosta, että sinä olet meidät kutsunut koolle poikasi Jeesuksen nimessä tänä päivänä tässä paikassa. Ja Isä, kiitos, että sinä olet meitä kaikkia vetänyt rakkaudellasi poikasi Jeesuksen luokse. Ja Herra, me avaamme sydämemme, että sinä voit vaikuttaa meidän sydämissämme tänäkin päivänä sanasi kautta. Herra, anna meidän turvallisesti olla tässä sinun edessäsi luottaen, että kaikkia hyvää, mitä me sinulta pyydämme, niin sinä annat meille sitä hyvää. Et sinä anna meille käärmettä, kun me sinulta leipää pyydämme, vaan sinä annat sitä hyvää, kun me tänäkin päivänä pyydämme sinulta. Isä, sinä näet meidät lapsinasi tänään Jeesuksen verellä pestynä puhtaaksi kaikesta synnistä ja vääryydestä. Ja anna meidän turvallisesti olla sinun armoistuimesi edessä, niin että sinä voit puhua lapsillesi tänään. Herra, tämänkin sanan opetuksen kautta, jonka olen saanut sinulta sydämelleni puhua. Herra, ohjaa minun suutani ja sanojani, että ne kirkastaisivat sinun nimeäsi Jeesus Kristus, ja että Pyhä Henki saisi ottaa sinun omastasi ja jakaa tänäänkin seurakunnalle. Herra, varjele, että kaikki ne sanat, jotka eivät ole sinun sanasi mukaisia, tahtosi mukaisia, varisevat maahan, etteivät ne pää mitäänkään ketään harhaan, eivätkä tule jäämään kenenkään muistoon, jos sellaisia suustani pääsee. Kiitos, Herra, että annat meille kasvualustaa ja annat meidän rakentua tänään yhteisestä uskosta. Ja me lupaamme, että sinä saat tänäänkin kaiken kunnian kaikesta, koska ilman sinua me emme mitään voi. Siunaa, Herra, ja anna sinun voitellusi tulla ja opettaa meitä, koska sinun voitellusi opettaa meitä oikein. Laske, Herra, Pyhä Hengen voitelu meidän yllemme tässä hetkessä, Herra, niin että jokainen kuulija saa tuntea, kuinka sinun Pyhä Henkesi voitelu opettaa sanasi kautta. Avaa lukkoja, murra vääriä asioita meidän elämästämme, paljasta kaikki valheet ja sellaiset, jotka eivät ole sinusta tulleet meidän ajatuksiimme. Ja Herra, tulkoon ne murskatuksi tänä päivänä sinun sanallasi, joka on kokonansa totuus. Siunaa, Herra, ja johdata meitä askeleissamme eteenpäin tänäkin päivänä ja tästä eteenpäin, niin kuin tähän mennessä olet tehnyt. Kiitos, rakas Jeesus, kaikesta. Kiitos, että kannoit ristillä meidän syntimme, kuolit meidän puolestamme, otit päällesi meidän taakkamme, kaikki sairautemme, kipumme, Herra, oli sinun päälläsi. Tänäkin päivänä saamme syntisinä tulla sinun eteesi, tietäen, että sinulla on anteeksi antamusta meille. Tänäkin päivänä, jos me sairastamme, voimme tulla sinun eteesi pyytäen, Herra, meidän parantajamme, että parannat meidät. Me annamme siitä kaiken kiitoksen ja kunnian, että tänäkin päivänä juuri näin teet. Jeesuksen nimessä, aamen. Sellaisen aiheen ajattelin tälle päivälle antaa suurin piirtein kuin toivossa pelastetut tai uskon kautta pelastetut, armahdetut. Me voidaan lukea tuolta ensimmäistä Pietarin kirjeestä nyt ensimmäistä luvusta muutamat jakeet tähän alkuun. Ensimmäinen Pietarin kirje ja ensimmäinen luku. Ja sieltä ihan ensimmäistä jakeesta, tai anteeksi, otetaan kolmannesta jakeesta 9. jakeeseen. Ensimmäinen Pietarin kirje ja ensimmäinen luku ja 3-9 jakeet Jumalan sanassa kuuluvat näin. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta, turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka taivaissa on säilytettynä teitä varten, jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjellutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisenä aikana. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos se on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa.
että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljoa kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe, ja riemuitsette sanomattomalla ja kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärän sielujen pelastuksen. Tässä on valtava määrä meille sanaa, jota me voisimme sulatella ja pohdiskella vaikkapa koko päivän. Mutta tässä sanomassa joitakin asioita, mistä haluan nyt päivällä puhua. Ensinnäkin tässä Pietari ylistää siitä meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumalaa ja Isää, että hän on laupeutensa, suuren laupeutensa mukaan uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Jumala on siis tehnyt tämän meidän puolestamme ja sen laupeutensa mukaan, jonka hän on meille hyväksi nähnyt antaa. Hän on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Aina tärkeää muistaa lähtökohta, että miksi me olemme tänään täällä. Se on kaikki Jumalan työtä ja se on kaikki hänen suurta armoansa. Että me muistaisimme joka päivä, että me emme ole itse voineet pelastua. Me emme ole voineet kukaan tulla uskoon. Me emme ole koskaan löytäneet Jeesusta, vaan kaikki on tapahtunut juuri toisinpäin. Jumala on vetänyt meitä rakkaudellansa ja sanan ja pyhän hengen kautta Jeesuksen luokse. Ja Jeesus tuli etsimään meitä ja hän löysi meidät. Ja Jumala uudesti synnytti meidät ylhäältä Jumalan lapsiksi, antaen meille synnit anteeksi. Että me emme koskaan voisi itse kerskata mistään, emme edes siitä, että me tulimme uskoon. Armosta me olemme saaneet pelastua. Mutta kun tässä sanotaan, että hän on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon, niin se mietityttää monta kertaa kenties meitä, että mitä se sitten tarkoittaa, jos meidät on uudesti synnytetty ja pelastettu, mutta sitten sanotaan, että elävään toivoon. Tässä luvussa paljon asioita, kun täällä tuodaan esille, niin tässä myöskin sanotaan tästä pelastuksesta meille, että sitä pelastusta ovat etsineet ja tutkineet profeetat tuossa 10. jakeessa eteenpäin, jotka elivät siis vanhan liiton aikana ja jotka ovat ennustaneet teidän osaksenne tulevasta armosta ja ovat tutkineet, mihin tai millaiseen aikaan heissä oleva Kristuksen henki viittasi edeltäpäin todistaessaan Kristusta kohtaavista kärsimyksistä ja niiden jälkeen tulevasta kunniasta ja niin edespäin. Siinä sanotaan tästä asiasta, että he tiesivät jo jotain siitä tulevasta pelastuksesta, mikä oli tulossa, ja Jumalan henki heissä todisti tästä asiasta, mutta he eivät ymmärtäneet sitä todellisesti, koska Jumala ei avannut sitä heille vielä, meidän tähtemme. Sitä pelastuksesta sanotaan myöskin, että se evankeliumi, jota ovat pyhässä hengessä julistaneet, nämä taivaasta lähetetyssä pyhässä hengessä julistaneet, niin siihen enkelitkin halajavat katsahtaa, että se on niin suuri armo ja suuri ilosanoma meille, että enkelitkin haluaisivat olla siitä osallisia, näinkin se voidaan tulkita minun mielestäni. Että me tietäisimme, että se toivo, mihinkä meidät on pelastettu, mihinkä meidät on uudesti synnytetty siihen elävään toivoon, on niin suurenmoinen asia, että sitä ei näiden edeltävien vuosituhansien aikana oltu paljastettu näille Jumalan miehille, ei Israelin kansalle, ei profeetoille, ei kenellekään.
Se on aika käsittämätöntä, minkälaisen armon me olemme saaneet, kun me elämme tätä aikaa, sitä aikaa, kun Jeesus Kristus on mennyt ristille ja kuollut meidän puolestamme. Että ymmärtäisimme, että olemme todella äärettömän ihmeellisessä asemassa, ja siinä ei ole mitään tekemistä meillä, vaan se on kaikki Jumalan suurta armoa ja rakkautta. 13 jakeesta eteenpäin jatkaa Pietari näin sanoen: vyöttäkää sen tähden mielenne kupeet ja olkaa raittiit, ja pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Niin kuin kuuliaisten lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte, vaan sen pyhän mukaan, joka on teidät kutsunut, tulkaa tekin kaikessa vaelluksessanne pyhiksi, sillä kirjoitettu on, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Näinhän Pietari siinä muistuttaa meitä olemaan myöskin kuuliaiset Jumalan lapsina, sen armon tähden, mikä meille on suotu, että me emme eläisi enää samalla tavalla kuin elimme aikaisemmin. Ja tämähän on tietenkin kauttaaltaan Uudessa liitossa meille annettu opetusteksti monin eri tavoin, että me osaisimme elää oikein tässä Jumalan lapsina. Mutta hän sanoi tuossa, että pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. No, tässä on sellainen mielenkiintoinen asia kokonaisuus, että Jumala Pietarin kautta tässä ilmaisee sen meille, että me olemme hänen voimastansa, hänen tahdostansa pelastettuja, mutta uudesti syntymisessä meidät on liitetty tällaiseen elävään toivoon. Hän on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon. Ja sitten hän sanoo myöskin, että pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Niin nyt me näemme näistä asioista sen totuuden, että me kilvoittelemme tässä ajassa. Me olemme pelastettuja, mutta toisaalta me emme kuitenkaan ole vielä pelastettuja. Siitähän on monenlaista opetusta tietenkin olemassa, mutta Jumalan sanasta minä ainakin itse näen juuri tämän tällä tavalla, että meidät on pelastettu, mutta meidät on pelastettu toivossa. Ja tästä Raamattu myöskin opettaa meille, että mitä se elämä sitten pelastuksen jälkeen on, että me pelastuisimme lopullisesti ja todellisesti. Ja tämä välivaihe siinä, kun me elämme pelastettuina tästä maailmasta, synnin vallasta ja perkeleen vallasta ja näiden himojen vallasta, siihen asti, kunnes me tulemme todella pelastetuksi tästä synnin turmelemasta ruumiistamme ja saamme uuden ruumiin ja ylösnousemusruumiissa lähdemme täältä pois jonain päivänä, niin se väliaika on kuitenkin elämistä siinä toivossa siitä, että me pääsemme tuohon lopulliseen päämäärämme. Ja meidän kehotetaan panemaan täysi toivo siihen armoon, joka silloin ilmestyy meille. Ette me eläisi tätä kuluvaa aikaa täysin velttona ja täysin huolettomana, että ajattelisimme, että meidän ei tule millään tavalla valvoa tätä vaellustamme. No, se on moni säikeinen juttu, emmekä siihen mene sen enempää tänään. Uskon kautta me olemme tulleet pelastuneiksi, ja niin kuin siinä sanottiin viidennessä jakeesta, että jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjellutte pelastukseen. Siinäkin me näemme, että Jumalan voima antaa meille tämän pelastuksen, eli varjelee meidän pelastukseen, kun me uskon kautta elämme sen todeksi. Ja tästä uskon kautta tapahtuvasta elämisestä, niin siitä on hyvin vaikea meidän ehkä sillä tavalla ymmärtää kaikkia asioita, mitä Raamattu meiltä pyytää uskon kautta ottamaan vastaan. Mutta todellisuudessa tämäkin uskon kautta pelastuminen on se lahja, minkä Jumala haluaa lahjoittaa meille jokaiselle, että me voisimme elää uskon kautta joka päivä siinä toivossa,
että me pääsemme perille. Ja mä jotain haluan tästä nyt sanoa tämän päivän aikana ja kertoa siitä, mitä Jumalan sanasta olen itse ymmärtänyt, jotain vähän. Uskon kautta siis me varjelumme pelastukseen, mutta sekin tapahtuu siis Jumalan voimasta. Mehän tiedämme, että hebrealaiskirjan 11. luvun ensimmäinen jae sanoo, että usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ja ojentautuminen tai varmuus siitä, mikä ei näy, riippuen nyt käännöksestä. Eli usko on siis lujaa luottamusta siihen, että mitä me toivotaan. Ja kun tässä sanotaan, että me olemme uudesti synnytetty elävään toivoon, ja että meidän kannattaa, tai meidän kehotetaan laittamaan täysi toivomme siihen armoon, mikä ilmestyy, niin nyt meidän uskon vaelluksemme yksi tärkein asia on se, että me saavutamme tämän uskon aseman, joka tarkoittaa pelastukseemme nähden täydellistä luottamusta siitä, mitä me toivomme saavuttavamme. Ja Jumala kasvattaa meitä juuri koko elämämme ajan erinäisillä tavoilla, että meidän uskomme kasvaa, joka tarkoittaa sitä, että meidän luottamus kasvaa siihen, mitä me toivomme saavuttavamme sen perusteella, mitä Jumala on meille luvannut. Että Jumala on luvannut meille jotain, ja pelastuksesta kun on kysymys, hän on luvannut meidät viedä perille, ja meidän uskon vaelluksessamme hän opettaa meitä erinäisin tavoin, että me uskossa jaksaisimme luottaa täydellisesti siihen, mitä me toivomme saavuttavamme jonain päivänä, eli sen lupauksen, minkä Jumala on antanut. Ja tähän Jumala käyttää monenlaisia keinoja meidän elämässämme, ja hän kasvattaa meitä tässä uskovaelluksessa niiden keinojensa kautta. Roomalaiskirjan 8. luvussa 24-25 jakeessa sanotaan vielä tuohon uskoon ja toivoon liittyen ja siihen pelastukseen liittyen tällaiset sanat. Roomalaiskirjan 8. luvussa 24-25 jakeessa. Sillä toivossa me olemme pelastetut, mutta toivo, jonka näkee täyttyneen, ei ole mikään toivo. Kuinka kukaan sitä toivoo, minkä näkee? Mutta jos toivomme, mitä emme näe, niin me odotamme sitä kärsivällisyydellä. Tästäkin me näemme nyt, että tässä kun sanotaan, että toivossa me olemme pelastetut, niin se tarkoittaa, että me emme ole vielä pelastetut lopullisesti, vaan me olemme toivossa pelastetut, koska jos se toivo olisi niin tapahtunut, että se olisi jo tapahtunut, niin kuin tässä sanotaan, mutta toivo, jonka näkee täyttyneen, ei ole mikään toivo. Siis jos sinulle tulisi sellainen sisäinen tietoisuus siitä, että sinä olet nyt pelastettu ja varmasti olet jo perillä. Sehän on tietenkin, että usko on linlu ja luottamus, että kun se kasvaa siihen pisteeseen, niin sinä olet vakuuttunut siitä, että jonain hetkellä sinä voit tunnustaa itsessäsi sellaisen, että näin se juuri on. Mutta että jos se olisi totta sillä hetkellä, kun sinä tulit uskoon, niin sinulla ei olisi enää mitään sellaista toivoa, mitä sinä uskoisit tapahtuvaksi, tai luottamusta odottaa sitä tapahtuvaksi, koska se olisi jo tapahtunut. Niin se elämä muuttuisi toisenlaiseksi. Sinulla olisi mitään sellaista tulevaisuudessa, sellaista näköpiirissä olevaa kiinnekohtaa, mitä varten sinä elät ja kilvoittelet, vaan se aiheuttaisi sinulle niin, että jotenkin sillä tavalla, että no minä nyt pelastuin ja se on nyt tässä ja minä elän nyt vain pelastuneena ja elämäni mitenkä tahansa minä elänkin, niin se ei vaikuta siihen millään tavalla minun pelastukseeni ja se aiheuttaisi lopulta sen, että me erkanisimme Jumalasta ja luopuisimme siitä uskostamme, koska sillä ei olisi mitään merkitystä eikä väliä meidän pelastukseen. Mutta nyt kun tämä usko on sitä toivomusta, pelastusta, tai sitä toivossa me olemme pelastetut, niin se pelastuminen tulee tapahtumaan vasta kun me kilvoittelemme. Mä en oikein osaa sulle niistä selittää nyt, mutta ymmärrät ehkä jotain, mitä tässä yritän sinulle tästä kohdasta puhua. Mutta näin me näemme, että uskomalla ja riippumalla siinä toivossa me pääsemme perille.
Kaikki tapahtuu siis uskon kautta, ja ensimmäisessä korintolaiskirjeessä Paavali, kun kirjoitti Korinton seurakunnalle, niin me nähdään täältä, kun hän muistuttaa tästä evankeliumin asiasta myös heitä ensimmäisessä korintolaiskirjeen 15. luvussa. Hän puhuu siinä myöskin tästä uskosta. Ensimmäinen ja toinen jae. Hän sanoo, veljet, minä johdatan teidät tuntemaan sen evankeliumin, jonka minä teille julistin, jonka te myöskin olette ottaneet vastaan ja jossa myös pysytte, ja jonka kautta te myös pelastutte, jos pidätte siitä kiinni semmoisena kuin minä sen teille julistin, ellette turhaan ole uskoneet. Eli tässäkin Paavali jakaa tämän kokonaisuuden evankeliumista pelastukseen liittyen näihin asioihin, että hän ensin julisti evankeliumin ja sen he ottivat vastaan. He hyväksyivät siis tuon sanoman ja sen jälkeen he pysyivät siinä. Ja sitten hän sanoo, jonka kautta te myös pelastutte, jos pidätte siitä kiinni semmoisena kuin minä sen teille julistin, ellette turhaan ole uskoneet. Eli siinä uskon vaikutus on pysyvää ja kestävää, ja se on juuri sitä, että me pysymme luottamuksessa alusta loppuun asti, että minkä Jumala on luvannut, niin sen hän täyttää. Paavali myöhemmin myöskin tai aikaisemmin siellä 26. luvussa apostolin tekoja kertoo siitä, missä tulee tämä sama asia esille, kun Jeesus hänet henkilökohtaisesti kutsui palvelutehtävään, ja hän puhuu siitä tapaamisesta, kohtaamisesta siellä Damaskon tiellä. Apostolin tekojen 26. luvussa siellä 15-18 jakeessa hän puhuu siitä tapahtumasta, mitenkä hän kohtasi Jeesuksen. Apostolin teko 26. luku 15-18 jakeessa sanotaan näin, otetaan 14 jakeesta alkaen vielä. Ja me kaaduimme kaikki maahan, ja minä kuulin äänen sanovan minulle heprean kielellä, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Työläs on sinun potkia tutkainta vastaan. Niin minä sanoin, kuka olet, Herra? Ja Herra sanoi, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Mutta nouse ja seiso jaloillasi, sillä sitä varten minä olen sinulle ilmestynyt, että asettaisin sinut palvelijakseni ja sen todistajaksi, mitä varten sinä olet minut nähnyt, niin myös sen, mitä varten minä sinulle vastedes ilmestyn. Ja sitten hän sanoo, ja minä pelastan sinut sekä oman kansasi että pakanain käsistä, joiden tykö minä sinut lähetän, avaamaan heidän silmänsä, että he kääntyisivät pimeydestä valkeuteen ja saatanan vallasta Jumalan tykö, ja saisivat uskomalla minuun synnit anteeksi ja perintöosan pyhitettyjen joukossa. Tässäkin niin kuin me näemme tuossa Paavalin kutsussa selkeästi hänen tehtävänsä, evankeliumin tehtävänä hän on avata silmät näkemään se totuus ja kääntyä pimeydestä valkeuteen ja tulla saatanan vallasta Jumalan tykö. Ja kaikki tämä tapahtuu uskomalla häneen. Ja että he saisivat uskomalla minuun synnit anteeksi ja perintöosan pyhitettyjen joukossa. Vielä kolossalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa mainitaan tästä asiasta. Kolossalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa ja 19 ja 23 jakeissa, 19-23 jakeissa. Kolossalaiskirjeen ensimmäinen luku 19-23 jakeet. Sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi, siis Kristuksessa, että hän tehden rauhan hänen ristinsä veren kautta, hänen kauttaan sovittaisi itsensä kanssa kaikki, hänen kauttaan kaikki sekä maan päällä että taivaissa. Teidätkin, jotka ennen olitte vieraantuneet ja mieleltänne hänen vihamiehiänsä pahoissa teoissanne, hän nyt on sovittanut. Poikansa lihan ruumiissa kuoleman kautta asettaakseen teidät pyhinä ja nuhteettomina ja moitteettomina eteensä. Jos te vain pysytte uskossa, siihen perustuneina ja siinä lujina, horjahtamatta pois sen evankeliumin toivosta, jonka olette kuulleet,
jota on julistettu kaikessa luomakunnassa taivaan alla ja jonka palvelijaksi minä Paavali olen tullut. Tässäkin me nähdään, että Jumala sovitti itsensä kanssa kaikki Kristuksessa, koska Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa ja meidät. Ja tässä me nähdään, että sen sovituksen kautta, kun me olemme ottaneet sen vastaan, me olemme saaneet tulla pyhiksi, me olemme saaneet tulla hänen edessänsä nuhteettomiksi, moitteettomiksi, että me pysyisimme sellaisessa asemassa, jos me vain uskomme siihen perustuneena lujina, horjahtamatta pois siinä evankeliumin toivosta, joka meille on annettu siinä evankeliumissa, kun se on julistettu meille. Eli tällä tavalla monessa kohdassa Jumalan sanasta me näemme, että meitä kehoitetaan pysymään uskossa, pysymään siinä uskossa, mihinkä me tulimme, pysymään siinä luottamuksessa, mikä meillä silloin oli, niin kuin se myöskin tuolla hebrealaiskirjan 3. luvussa sitten erikseen vielä mainitaan, mutta en ota sitä nyt tähän kohtaan. Mutta mä haluan rakentaa sulle tähän sellaista niin kuin pohjaa ja perustusta, että me ymmärtäisimme sitä, mitä sitten seuraavaksi puhun sinulle tästä uskon vaellukseen liittyen. Koska Jumalan kasvatuksessa ja koulutuksessa on monia eri asioita, jotta me näkisimme, että mitä ne kaikki tarkoittaa meidän elämään, miksi meille tapahtuu jotain, niin mä haluan tämän uskon pohjan laatia tavallaan tähän alkuun niin, että me tiedämme sitten, että miksi meidän elämässä on jotain sellaista, mitä me emme muuten ymmärtäisi. Ja Jumala kasvattaa meitä tässä periaatteessa koko elämämme ajan, että me luottaisimme häneen. Perusta on se, että kaikki on täytetty Kristuksen sovitustyössä kuoleman kautta. Kaikki, mitä me saamme, tulee Jumalalta pelastuaksemme. Kaikki, mitä me tarvitsemme eläksemme uskossa, tulee Jumalalta. Kaikki, mitä me tarvitsemme päästäksemme perille, tulee Jumalalta. Ja ainut asia, mikä meille jää, on uskoa. Se kaikki. Mutta senkin uskon me saamme lahjana Jumalalta. Se on mielenkiintoista. Toisaalta voidaan ajatella, että mitä meille sitten jää. Jääkö meille mitään? No, toiset ovat tästä asiasta sitä mieltä, että Jumala kun kerran kaiken tekee ja vaikuttaa, niin ihminen ei siihen voi niin kuin periaatteessa mitään sitten vastustaakaan, eikä myöskään auttaa positiivisestikaan. Voidaan ajatella, että ennaltamääräämisopin tämmöinen puoli on sitten niin vahva ja väkevä, että siinä on tavallaan ihminen kuin ennalta määrätty ja ohjelmoitu robotti, jota Jumala vain sitten käyttää, miten hän tahtoo. No, se on yksi asia, mitä me voimme Jumalan sanasta kyllä nähdä näinkin, mutta toisaalta taas toiset puhuvat siitä, että Jumala on antanut ihmiselle vapaan tahdon. Ja siinäkin tilanteessa, vaikka Jumala vaikuttaa asioita, niin me voimme kuitenkin vastustaa häntä. Me voimme kieltäytyä tottelemasta häntä ja sillä tavalla haitata meidän edistymistämme uskon vaelluksessamme tai jopa kieltäytyä kokonaan kulkemasta hänen tahdossansa. No, onko kysymys sitten siitä todellisuudessa lopulta, että olemmeko me sen tehneet? Vai oliko se kuitenkin sitten jonain päivänä Jumalan alkuperäinen suunnitelma, että näin hän näki hyväksi meidän kohdallamme tapahtua? En minä tiedä. Ja minä uskon näin, että kukaan meistä ihmisistä ei koskaan tule tietämään kaikkia sitä, mikä Jumalan aivoitus on näissä asioissa. Eikä meidän pidäkään yrittää tietää, koska silloin meistä tulisi Jumalan vertaisia. Ja vihollinenhan yrittää houkutella meitä juuri tähän, että me tulisimme tietämään niin kuin Jumala tietää. Aivan niin kuin siellä paratiisissa, Edenissä, ensimmäisinä alkupäivinä, ette suinkaan te kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, kun te syötte tämän puun hedelmiä, te tulette tietämään niin kuin Jumala tietää. Se on se yksi lankeamuksen houkutus, mitä meille tarjotaan. Mutta jätän nämä asiat nyt vain tällä lailla avoimeksi, koska minulla ei ole vastausta tuohon asiaan. Mutta kun puhutaan siitä, että Jumala haluaa meitä kasvattaa tässä uskon vaelluksessa juuri
mä näkisin nyt, että myöskin tässä luottamuksessa, niin hän on käyttänyt aika ajoin erilaisia menetelmiä, ja me tiedämme, että ennen kuin Kristus tuli tänne maan päälle, niin Jumala käytti lakia kasvattajana. Ja Galattalaiskirjeestä me näemme hyvin selkeästi tämän asian 3. luvusta. Ja siellä sanotaan tällä tavalla 3. luvussa Galattalaiskirjettä 23-26 jakeessa. Galattalaiskirje 3. luku 23-26 jakeet. Mutta ennen kuin usko tuli, vartioitiin meitä lain alle suljettuina uskoa varten, joka oli vastedes ilmestyvä. Niin muodoin on laista tullut meille kasvattaja Kristukseen, että me uskosta vanhurskaiksi tulisimme. Mutta uskon tultua me emme enää ole kasvattajan alaisia, sillä te olette kaikki uskon kautta Jumalan lapsia Kristuksessa, Jeesuksessa. Lain merkitys on ollut siis tämä, että laki on kasvattanut, Jumala on käyttänyt lakia kasvattajana, ja sen kasvatuksen tarkoitus on ollut kasvattaa ihmisiä Kristukseen, hänen tuntemiseensa. Mutta kun usko tuli, niin me emme enää ole kasvattajan alaisia, eli silloin kun Kristus tuli, ilmestyi lihassa, niin silloin usko tuli, ja me emme enää sen jälkeen ole olleet kasvattajan alaisia, eli lain alaisia, jotka olemme Kristuksen vastaan ottaneet elämäämme. Ja niin kuin siellä sanotaan, että Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa, että Mooseksen kautta tuli laki, mutta armo ja totuus tuli Jeesuksen kautta. Että kun laki oli Mooseksen kautta annettu, niin Jumala halusi kansansa kasvattaa tällaisten käskyjen ja määräysten ja oikeuksiensa kautta ja ohjata tätä kansaa kulkemaan kohden luvattua maata ja kohden Kristusta lopulta Herransa. Mutta sehän epäonnistui aika pahoin, niin kuin me tiedämme, mutta kun usko tuli, niin meidän kasvattajaksemme ei enää ole lakia annettu. Ja Timoteuksen kirjassa, ensimmäisessä Timoteuksen kirjassa sanotaankin myöskin, onko se ensimmäisessä luvussa, että lakia ei ole pantu vanhurskaalle. Että kun me olemme Kristukseen tulleet sisälle, eli ottaneet uskon vastaan, niin meillä ei ole enää lakia kasvattajana. Sitä ei ole pantu enää vanhurskaalle. Katsotaanpa käytännön esimerkkinä tämä tuolta Mooseksen kirjasta. Me nähdään mielenkiintoinen opetusjakso 5. Mooseksen kirjan kohdasta, jossa tiivistettynä Herra opettaa tuota kansansa ja muistuttaa siitä, miten hän valitsi tuon kansan 5. Mooseksen luvun 7. ja 8. luvussa. Tämä on muutamia kohtia tuosta ensin 7. luvusta. Mä haluan, että tämän kertomuksen kautta sinä myöskin näet, että se jumalallinen tarkoitus tässä kasvatuksessa on aivan sama ollut silloin kuin tänäkin päivänä, mutta hänen välineensä ovat hieman muuttuneet nyt kun Kristus on tullut. 5. Mooseksen kirjan 7. luvussa siinä ensimmäisessä jakeessa, ihan ensimmäisessä jakeessa sanotaan näin, että kun Herra, sinun Jumalasi, vie sinut siihen maahan, jota menet ottamaan omaksesi. Ja sitten hän jatkaa siellä toisessa jakeessa, ja kun Herra sinun Jumalasi antaa ne sinulle alttiiksi ja sinä voitat ne, eli näistä vihollisjoukoista hän puhuu siellä, ja niin edespäin, hän antaa sitten käskyjä. Eli tässä on nyt ensinnäkin lupaus siitä, minkä Jumala oli antanut kansallensa, että hän vie tämän kansan luvattuun maahan. Eli Herra antoi lupauksen, että he pääsevät perille. Hän pitää huolen siitä, koska hän on luvannut viedä heidät. Se on lupaus, joka heille annettiin siitä pelastuksesta, minkä he saivat jo kokea, kun heidät vapautettiin Egyptistä. Tässä on niin kuin tilanne sama vähän kuin Uudessa liitossa me nyt ajattelemme meidän omasta pelastuksessamme, vähän toisella tavalla kuitenkin tuossa ajallisessa ymmärryksessä. Eli Egyptistä heidät oli tuotu ja pelastettu sieltä Egyptin orjuudesta, ja Jumala oli tämänkin tehnyt välimiehen kautta, mitä oli Mooses silloin edusti. Mooses ja Aaron. Ja nyt sitten hän lupasi, että te tulette menemään tuonne luvattuun maahan, ja hän
sanoi, että minä vien teidät tuohon maahan. Ja hän piti sanastansa huolen. Tässä hän muistuttaa, mitä hän aikoinaan sanoi. Ja sitten hän jatkaa tuolla, se on 6. jakeesta alkaen näin, että sillä sinä olet Herralle Jumalallesi pyhitetty kansa. Herra sinun Jumalasi on valinnut sinut omaisuus kansakseen ennen kaikkia muita kansoja, mitä maan päällä on. Ei Herra sen tähden ole mielistynyt teihin ja valinnut teitä, että olisitte lukuisammat kaikkia muita kansoja, sillä tehän olette kaikkia muita kansoja vähälukuisemmat, vaan sen tähden, että Herra rakasti teitä ja tahtoi pitää valan, jonka hän oli vannonut teidän isillenne, niin Herra vei teidät pois väkevällä kädellä ja vapahti sinut orjuuden pesästä Faaraon Egyptin kuninkaan käsistä. Ja tiedä siis, että Herra sinun Jumalasi on Jumala, uskollinen Jumala, joka pitää liiton ja on laupias tuhansiin polviin asti niille, jotka häntä rakastavat ja pitävät hänen käskynsä. Näin siis Herra tässä ilmaisi sen, että tämä kansa on hänelle pyhitetty kansa, eli erotettu kansa, mutta että tämä omaisuuskansa, valinta ei perustunut tämän kansan hyvyyteen millään tavalla, vaan se perustui niihin lupauksiin, mitä Jumala oli heidän isillensä antanut, ja Abrahamista alkoi tämä lupausten sarja. Ja ihan samalla tavalla tänäkin päivänä me voimme asettaa itsemme tähän samaan asemaan, että Jumala ei pelastanut, eikä valinnut meitä, eikä pyhittänyt meitä itsellensä kuuluvaksi sen tähden, että me olisimme jotain. Vaan ainoastaan sen lupauksen tähden, minkä hän antoi Abrahamille, että hänen siemenessänsä tulevat kaikki kansakunnat siunatuiksi. Ja se siemen oli Kristus, jolle tämä lupaus kuului. Ja siksi mekin tänä päivänä olemme saaneet astua tuohon samaan lupauksen liittoon, mihinkä Israelin kansa sai kuulua isille annettujen lupausten perusteella. Okei. Nyt sitten mielenkiintoinen, mennään 8. lukuun, niin mä luen tästä ihan järjestään, niin tässä on mielenkiintoinen kertomus siitä, mitenkä Jumala sitten, kun hän otti tämän kansan ja alkoi kuljettamaan sitä tuonne luvattua maata kohden, niin miten hän toimi ja mitä hän siinä kuljetuksen aikana tai matkan aikana teki tälle kansalle, tai oikeastaan mitä hän siinä tahtoi heidän sydämestänsä tutkia. 8. luvun 1. jakeesta alkaen sanotaan näin, että pitäkää tarkoin kaikki käskyt, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, että eläisitte ja lisääntyisitte ja pääsisitte ottamaan omaksenne sen maan, jonka Herra valalla vannoen on luvannut teidän isillenne. Siinä nyt 1. jakeessa heti terävöitetään tätä kasvattajan apuvälinettä, piiskaa, ruoskaa, miksikin sitä voisi sitten kutsuakaan, eli lakia. Hän halusi kasvattaa ja pitää huolta kansasta lain kautta. Ja nyt tämä asia täytyy meidän sydämeltä heti laittaa pois, ettemme ole lain alla, emmekä taakoitu tällaisilla vaatimuksilla, koska nämä eivät kuulu meille enää. Mutta tuolloin Israelin kansaa ohjattiin Jumalan kädellä lain kautta. Pitäkää tarkoin kaikki käskyt. Hallelujaa. Jos tänä päivänä me ajatellaan, että tulisi tällainen kehoitus meille, pitäkää kaikki käskyt, niin huhhuh. Siinähän se meniskin sitten yöunet heti ensimmäisenä yönä. Mutta siinä sanottiin 2. jakeesta eteenpäin, ja muista kaikki, mitä on tapahtunut sillä tiellä, jota Herra sinun Jumalasi näinä 40 vuotena on sinua kuljettanut erämaassa nöyryyttääksensä sinua ja koetellaksensa sinua ja tietääksensä, mitä sinun sydämessäsi on. Tahdotko noudattaa hänen käskyjänsä vai etkö? Mielenkiintoinen asia, että hän tässä heti palauttaa tuolle kansalle koko sen vaelluksen, 40 vuoden vaelluksen tarkoituksen. Että muista, mitä tapahtui sen 40 vuoden aikana, kun sinua kuljetettiin erämaassa
niin se oli vain sen tähden, että sinua nöyryytettiin. Olisi kiva kuulla, kun Herra puhuisi, kun on vaeltanut 40 vuotta uskossa ja eräänä aamuna saa herätä kirkkaasti uuteen päivään ja ajattelee, että tässä on päästy pitkälle ja valtavia voittoja on saavutettu ja sellaista ja tällaista on tapahtunut, mutta tietää, että on aika ankeeta aikaa kuitenkin loppuun lopuksi ollut koko 40 vuotta, että on tuntunut pääasiassa niin kuin erämaassa olisi vähän kulkenut. Aina välillä, kun on tullut semmoisia halleluja hetkiä ja ylistysvuorikokemuksia, niin aina silloin on niin kuin ajatellut, että no nyt tässä ollaan oikein Jumalan mielisuosiossa ja tässä ollaan nyt oikein päästy pitkälle, niin 40 vuoden jälkeen erään aamuna Herra puhuu, tiedätkö poikani, tyttäreni, mitä näiden 40 vuoden aikana on tapahtunut. Ne ovat vain sitä varten, että minä olen saanut nöyryyttää sinua. Se on mielenkiintoista. Näin Jumala puhui tälle kansallensa. Erämaassa kuljettanut nöyryyttääksensä sinua ja koetellaksensa sinua ja tietääksensä, mitä sinun sydämessäsi on. Tahdotko noudattaa hänen käskyänsä vai etkö? Hän koetteli sydäntä nähdäksensä, että halusiko tämä kansa olla kuuliainen vai ei. Ja siihen tarvittiin paljon nöyryyttämistä. Hän nöyryytti sinua ja antoi sinun nähdä nälkää. Ja hän antoi sinulle mannaa syödä, jota et ennen tuntenut ja jota eivät isäsikään tunteneet, opettaaksensa sinut ymmärtämään, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan että hän elää jokaisesta sanasta, joka Herran suusta lähtee. Hän aloitti tuon vaelluksensa tai vaellusmatkan kansan kanssa nöyryyttämällä nälällä. Monta kertaa, monen eri tavoin. Mutta sitten hän vastasi jumalallisella taivaallisella ihmeellä ja antoi mannaa taivaasta sataa. Vain sen tähden, että hän halusi osoittaa, että tämä kuuliaisuus on tärkeämpää ja luottamus Jumalaan kuin se, että saavatko he fyysistä ruokaa vai ei. Vaikka heillä nälkä olisi, niin heidän tulisi luottaa Jumalaan, että hän antaa sen ruoan tavalla tai toisella. Vaikka he eivät ymmärtäneet, miten se erämaassa voi tulla. Jotkut sanoivat, että noin 3 miljoonainen kansa. Miten se tällaiselle määrälle voi tulla, ruoka ja juoma. Mutta heidän piti luottaa, että se tulee. Siksi hän antoi nälkää. Ei kiusataksensa, ei ollaksen, että sen takia, että hän oli vihainen. Ei sen takia, että hän olisi kääntänyt selkänsä pois. Vaan vain sen tähden, että hän halusi kasvattaa kansaa luottamaan hänen lupauksiinsa. Ja mitä muuta hän tekee tänä päivänä meidän elämässä kuin juuri samaa. Miksi te murehditte, mitä te söisitte tai joisitte tai pukisitte päällenne? Eikö se ole Matteuksen evankeliumissa tällainen sana? Mitä te murehditte, mitä te söisitte ja joisitte ja pukisitte päällenne? Tätä kaikkea pakanat tavoittelevat, mutta hän tietää, että te näitä kaikkia tarvitsette. Ja siihen yhteyteen hän tuo meille tämän saman sanoman, mitä hän Israelin kansalle opetti tuolla erämaassa. Että me oppisimme tuntemaan, että me emme elä vain leivästä, vaan me elämme jokaista sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin tämä kaikki muu teille ohessa annetaan. Ja ihan samalla lailla saattaa olla, että me sitä opetusta yritämme oppia jotkut 40 vuottakin, emmekä silti opi luottamaan, että Jumala antaa meille leivän ja juoman ja vaatetuksen ja elatuksen.
Mä puhuin tuolla Eestissä, me olimme 10 päivän matkalla, siellä justiin vajaa viikko sitten, ja mä puhun jossain muuallakin Herran armosta sellaisesta asiasta, jota mä mielellä haluaisin tähänkin liittää, mutta mä en voi ajan puutteen vuoksi. Siitä, että meidän asemamme kaikkeen tällaiseen lähtee avioliittosuhteesta Jumalan. Ja koska avioliittosuhteessa hän on meidän puolisomme, me olemme niin kuin Kristuksen morsian tänä päivänä, mutta me tulemme olemaan hänen puolisonsa. Hän on kihlannut meidät itsellensä morsiammeksi. Kaikki perustuu avioliittoon, ikuiseen liittoon, siihen liittosopimukseen, minkä hän teki Israelin kansan kanssa jo. Ja koska hän on puoliso, hän on mies, hän on perheen pää, niin hänen velvollisuutensa on rakastaa puolisoansa, vaalia ja huolehtia hänestä, antaa hänelle elatuksen, johon kuuluu ruoka, juoma ja vaatteet. Ja tämä on hänen puoleltansa iankaikkinen liitto, sopimus, jossa hän on luvannut tehdä kaiken tämän. Ja hän ei koskaan voi itseänsä kieltää tässä asiassa. Niin jos me tällaisesta asemasta ymmärtäisimme, että me olemme hänen liiton lapsiansa Jumalan sanan perusteella, kun me olemme hyväksyneet Kristuksen sovitustyön kautta tämän asemamme, niin meidän ei tarvitsisi millään lailla murehtia eikä epäillä, että hän joskus jättäisi meidät ilman ruokaa, joskus jättäisi meidät ilman juomaa, joskus jättäisi meidät alastomaksi, tai joskus jättäisi rakastamatta meitä, tai mitä tahansa kuuluu hyvän avioliiton huolehtijan puolison miehen rooliin. Me maallisesti miehet täällä, voi, kuinka me epäonnistumme, emmekä pysty sitä monta kertaa täyttämään, mutta kun Jumala on täydellinen ja hän on rakkaus, niin hän ei voi epäonnistua. Hän ei koskaan laiminlyö itseänsä. Niin tämmöisetkin asiat, jos Israelin kansa olisi ymmärtänyt tämän liittosuhteen hänen puolisonansa, niin kuin hän oli, vaimo oli tämä Israelin kansa ja mies oli Jumala, niin samalla tavalla me olemme Kristuksen morsiammia ja tulevia puolisoja, tulevia vaimoja tälle Kristukselle. Eli silloin meiltä putoaisi moni taakka pois ja ymmärtäisimme, että eihän tässä ole mitään hätää. Eihän tässä ole yksinkertaisesti mitään mahdollisuutta Jumalan pettää meitä. Mutta tässäkin yhteydessä hän sitten jatkaa täällä 8. luvussa 4. jakeesta, sinun vaatteesi eivät kuluneet yltäsi, eivätkä sinun jalkasi ajettuneet näinä 40 vuotena. Ajattele, siellä oli, niin kuin toisistakin paikoista saadaan ymmärtää, niin siellä oli heillä koko ajan kulumattomat vaatteet ja jalkineet, ja heillä ei ollut sairauksia. Siis 40 vuotta oli muuten kestävää laatua vaatteet ja kaikki. Tiedä siis sydämessäsi, että Herra sinun Jumalasi kasvattaa sinua niin kuin isä kasvattaa poikaansa. Tiedä siis sydämessäsi tänäkin päivänä, ystävä, että Herra sinun Jumalasi kasvattaa sinua niin kuin isä kasvattaa poikaansa. Tämä on se yksi suhde, mikä meidän saa omistaa. Me olemme isän lapsia. Me olemme isän poikia ja tyttäriä. Ja hän kasvattaa meitä. 6. jakeessa sanotaan, ja noudata Herran sinun Jumalasi käskyjä, vailla hänen teitänsä ja pelkää häntä. Sillä Herra sinun Jumalasi vie sinut hyvään maahan. Halleluja, hän taas sanoo, Herra sinun Jumalasi vie sinut hyvään maahan. Et sinä mene, ei Israel pääse sinne. Mutta Herra sinun Jumalasi vie sinut hyvään maahan. Ja sitten hän sanoo, laaksoissa ja vuorilla vuotavien purojen, lähteiden ja syvien vesien maahan, nisun ja ohran, viiniköynnöksen, viikunapuun ja granaattiomenapuun maahan, jalostetun öljypuun ja hunajan maahan, maahan, jossa sinun ei tarvitse puutteessa leipääsi syödä, eikä mitään puutetta nähdä, jonka kivet ovat rautaa ja jonka vuorista voit louhia vaskea. Tämä oli siis se päämäärä, mihinkä tällä kasvatuksella erämaan koulun kautta Jumala halusi heidät viedä.
Horebin vuorelta oli Kades Barneaan matkaa 11 päivää. Eli siellä, missä laki annettiin Horebin vuorella ja sinne, missä oli se luvatun maan raja Kades Barnea, niin siinä mainitaan, onko se viidennen Mooseksenkin ensimmäisessä luvussa juuri tämä, että siinä on 11 päivää matkaa. Ja siitä muutama päivä sinne ja tänne, niin se olisi ollut se koko matkan kesto. Mitä olisi kestänyt todellisuudessa sen matka mennä luvattuun maahan sieltä, mistä he lähtivät. Mutta 40 vuotta heitä jouduttiin kouluttamaan ja kasvattamaan siellä, että he oppisivat. Mutta he olisivat saaneet tuon mahdollisuuden jo vajassa parissa viikossa, jos he olisivat oppineet läksynsä nopeammin. Se on aika tuskallista, kun mekin näemme tuossa lähellä, jo näköetäisyyden päässä melkein, näemme sen päämäärämme. Mutta silti tuntuu monta kertaa, että me menemme ihan siksakkia, edestakaisin, menemme edestakaisin sinne tänne, meitä viedään ja kuljetetaan. Ja yhtäkkiä huomaamme taas tässä samassa paikassa, mistä mä joskus vuosia sitten lähdin. Mä oon taas tässä samassa paikassa. Miksi mä taas tulin tähän samaan monttuun? Mä pyörin taas näissä samoissa ongelmissa ja asioissa. Enkä mä vieläkään oppinut näitä. Jumala kasvattaa meitä ihmeellisellä armollansa, mutta me olemme niin huonoja oppimaan. Ja tuokin, että siellä odotti heitä siis tällainen siunaus. Hän alussa opetti sitä kansaa nälän kautta, antoi ihmeen kautta ruokaa, mutta todellisuudessa hän halusi opettaa myöskin heitä ottamaan vastaan ne siunaukset, jotka Jumala oli varannut heille. Sen kaiken hyvän siellä Israelin maassa, luvatussa maassa, Kanaanin maassa. Kanaanhan on hebrean kieltä ja se tarkoittaa nöyryytettyjä myöskin. Kanaanin maa tarkoittaa nöyryytettyjen maa. Ja siksi hän 40 vuotta nöyryytti tätä kansaa, että he pääsisivät nöyryytettyjen maahan. Eikö vaan? Jumala antaa nämä nimetkin ihmeellisesti. Siellä hän sanoo sitten näin, että kun he tulee siihen maahan 10. jakeessa, kun sinä syöt ja tulet ravituksi, niin ylistä Herraa sinun Jumalaasi siitä hyvästä maasta, jonka hän on antanut sinulle. Siis Jumala tahtoo siunata ja antaa meille hyvää. Minä luin tuolla majapaikkani vessassa. Tarvitsee minunkin käydä siellä aina joskus. On semmoinen osu silmiin, joka on ennenkin osunut silmiin, että mä muistan, miten siinä sanotaan, joku täällä voisi tietää paremminkin ulkomuistista, mutta siinä sanottiin jotenkin näin, että Jumala haluaa antaa omillensa hyvää, mutta niin harvat vain uskovat sen ja siksi eivät saa. Jotenkin näin. Jokainen hyvä anti ja täydellinen lahja tulee ylhäältä valkeuksen isältä. Ja meidän on niin vaikea ottaa vastaan Jumalalta hyvää, koska me emme ole tottuneet siihen, että joku meitä niin paljon rakastaa, että hän antaisi vain koko ajan meille hyvää. Halleluja. Mutta se hyvä ei aina ole just niin kuin me ajatellaan. Puhumme siitä illemmalla varmaan. Siinä sanottiin sitten, että kun hän tulevat sinne maahan, niin 11 jälkeen, varo, et unhota Herraa sinun Jumalaasi ja muista noudattaa hänen käskyjensä, oikeuksiensa ja säädöksiensä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan. Kun sinä syöt ja tulet ravituksi, kun rakennat kauniita taloja ja asut niissä, kun karjasi ja lampaasi lisääntyvät ja kun hopeasi ja kultasi lisääntyy ja kaikki mitä sinulla on lisääntyy, niin älköön sydämesi ylpistykö. Äläkä unhota Herraa sinun Jumalasi, joka vei sinut pois Egyptin maasta orjuuden pesästä, kuljetti sinua suuressa ja hirmuisessa myrkyllisten käärmeiden ja skorpionien ja kuivien vedettyvien maiden erämaassa, vuodatti sinulle vettä kovasta kalliosta ja antoi erämaassa sinulle mannaa syödä, jota sinun isäsi eivät tunteneet, nöyryyttääksensä ja koetellaksensa sinua ja lopuksi sinulle hyvää tehdäksensä. Tämä on Jumalan tarkoitus meidän elämässämme tänäkin päivänä. Hän nöyryyttää meitä ja hän antaa meille kuritusta, hän antaa meille ankeita aikoja ja vaikeuksia sen tähden, koska me olemme ylpeitä. Ja me haluamme saada jotain Jumalalta meidän tavallamme.
mutta meidän täytyy taipua hänen tahtonsa ja sanoa, että tapahtukoon isä sinun tahtosi. Ei niin kuin minä tahdon, koska minä tiedän kuitenkin, että sinun tahtosi on hyvä minua kohtaan. Sinä tahdot auttaa minua, sinä autat minua, koska sinä olet luvannut. Nöyryyttääksensä ja koetellaksensa sinua ja lopuksi sinulle hyvää tehdäksensä. Voiko parempaa meille olla lopuksi luvassa, mitä me taivaallisissa saamme nähdä ja kokea? Se on sellainen valtava asia, jota me emme voi käsittää tänä päivänä. Mutta se on meidän päämäärämme. Sinne me saamme mennä jonain päivänä ja nähdä kultakaupungit ja kaikki ne loistot ja kirkkaudet ja ylistää häntä kasvoista kasvoihin. Mikä voi olla sen ihanampaa? Lopuksi hyvää tehdäksensä. Mutta tiedä ystävät, tässä ajassa hän tahtoo jo antaa meille sitä esimakua. Tästähän voisi menestysteologit oikein riemastua ja antaa sinulle valtavan opetuksen, niin kuin he antavatkin. Mutta minä en halua sitä sanoa niin kuin he opettavat. Mutta minä haluan sen kuitenkin sanoa, että se ei ole mitään menestysteologiaa, että Jumala haluaa meitä siunata. Koska Jumala on luvannut antaa meille hyvää siihen tarpeeseen, minkä hän hyväksi meille näkee. Hän myös varjelee, ettemme ylpisty, kun hän antaa meille sitä hyvää. Siksi hän puhdistaa meidän sydämestä tätä ylpeyttä nöyryyttämällä meitä ja kuljettamalla meitä monissa erämaissa, monissa ahdingoissa ja koetuksissa. Siellä hän sitten jatkaa varoittamista ja näin poispäin. Mutta tässä me näemme niin kuin ton lain kasvatuksen kautta, mitenkä käskyjen ja säädöksien ja oikeuksien kautta Jumala laittoi tiukat rajat kansalle. Hänen hyvä tarkoituksensa oli viedä kansa perille ja nöyryyttää kansan ylpeä sydän matkan aikana niin, että he osaisivat nauttia siitä hyvästä maasta ja tietää joka päivä, että mistä tämä kaikki on tullut. Että se on tullut Jumalan armosta, hänen rakkaudestansa heitä kohtaan vain sen tähden, että hän on luvannut. Mutta kun laki ei toiminut kasvattajana, niin se epäonnistui. Matkan varrella se epäonnistui monta kertaa tuo koulutussuunnitelma ja siksi tämä kestikin näin kauan. Ja mä uskon näin, että kun he pääsivät perille, niin samalla tavalla heidän lain ymmärtämyksensä ja se noudattamisen pakko tavallaan, niin esti heiltä myöskin sen siunauksen vastaanottamisen. Eivätkä he voineet elää siunatussa maassa niin kuin Jumala olisi tahtonut. Mutta mennään tänne Uuden liiton puolelle. Yhteen kohtaan, jossa me näemme tiivistettynä muutamassa jakeessa, mitä tänä päivänä tuo sama asia tapahtuu. Tiituksen kirjeessä muutama asia ja sitten mä lopetan tämän päiväosuuden. Tiituksen kirjeessä toisessa luvussa. On sanottu sama asia käytännössä. Miten se toimii Uuden liiton puolella, tästä me näemme. Tiituksen kirjan toinen luku ja 11-14 jakeet, näin lyhyesti. Tiituksen kirjeen toinen luku, 11-14 jakeet, ja tässä sanotaan näin. Sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa, odottaessamme autuaallisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Kristuksen Jeesuksen kirkkauden ilmestymistä, hänen, joka antoi itsensä meidän edestämme, lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Tästä esimerkiksi me näemme näillä neljällä jakeella tiivistetysti tuon saman asian, mitä tuolla vanhan liiton puolella lain kautta yritettiin saada kansalle. Ja aivan samalla tavalla tässä
Siis Jeesuksen Kristuksen armo pelasti meidät, kasvattaa meitä, että meistä riisutaan pois kaikki sellainen väärä. Armo kasvattaa nyt tässä, eikä laki, ei käsky käskyn päälle, ei läksy läksyn päälle. Älä tee sitä, älä tee tätä. Me emme koskaan opi sillä tavalla kasvamaan pois jumalattomuudesta, jos me yritämme käskyjen ja säädöksien kautta parannella itseämme, vaan silloin meistä tulee pahempia. Me petämme itseämme ja meistä tulee oma vanhurskaita ja luulemme kelpaavamme Jumalalle sen tähden, kuinka me olemme onnistuneet. Vaan että Jumala lähetti poikansa sen tähden, että hän teki työ meidän puolestamme. Täydellisesti poisti synnin vallan meidän elämästämme. Täydellisesti vapautti meidät synnin himojen vallasta. Täydellisesti siirsi meidät pimeyden vallasta Jeesuksen valtakuntaan. Teki täydellisen työn, että me ymmärtäisimme, kuinka suuri on tämä armo. Ja kun me olemme ymmärryksessä siihen, että, tai saamme ymmärtää, että mitä tämä armo on, niin me olemme niin kiitollisia. Kiitollisia siitä, että Jeesus tuli meidän puolestamme, että me voisimme päästä perille, luvattuun maa, voisimme päästä perille, perinnön saamiseen ja kaikkeen siihen, mitä meitä odottaa. Jumalan armoan saa kasvattaa meitä. Ja se antakoo meille sitä viisautta myöskin vaeltaa puhtaasti. Koska jos me tiedämme, että joku on kuollut meidän syntiemme tähden, niin kuin sisar täällä todisti, miksi me tekisimme nämä syntiä? Koska se on käytännössä turhaa. Jeesus maksoi jo hinnan meidän tulevistakin synneistä. Miksi me tekisimme niin pahoin häntä kohtaan enää, joka kuoli meidän tähtemme, että minun ja sinun syntiesi tähden meni ristille? Haavoittaisinko minä yhä vain lisää häntä? Rikkoisinko minä yhä vain enemmän häntä vastaan tekemällä syntiä, vaikka minun ei tarvitse tehdä enää? Armo on jotain käsittämätöntä, sellaista, mitä ihmisen on vaikea ottaa vastaan. Jeesus meni ristille ja kantoi koko maailman synnin päällänsä. Ja sanoi, että se on täytetty. Sinun kaikki syntisi ja minun kaikki synnit oli siellä. Menneet, nykyiset ja tulevat. Miten me voidaan koskaan käsittää, että jos me uskomme Kristukseen, niin meillä ei ole koskaan kadotustuomiota enää odottamassa. Vaikka me se syntiä teemmekin. Miten on mahdollista? Koska jos joku ajattelee, että ei niin voi elää, että voi tehdä syntiä, no yritäpä. Jos joku luulee olevansa synnitön tästä päivästä siihen päivään asti, kun kuolet, niin olisit ensimmäinen ihminen, joka siihen pystyy. Kukaan meistä ei voi elää tekemättä syntiä tahattomasti. Ennen me elimme synnissä ja me nautimme siitä. Me rakastimme tehdä syntiä. Mutta kun me tulimme uskoon ja Jeesus kuoli meidän syntiemme puolesta, hän vapautti meidät synnin vallasta. Ja synti ei enää hallitse meidän kuolevaisessa ruumiissamme, koska Pyhä Henki hallitsee meissä. Pyhä Henki, jumalallinen henki, on annettu meille sitä varten, että synnin himot tulisivat taltutetuksi. Jumala tekee sen meidän puolestaan. Me emme pysty tekemään sitä. Jos me yritämme, me epäonnistumme. Jos me yritämme luopua synnistä omassa voimassamme, me epäonnistumme. Koska Jeesus meni ristille, emme me menneet ristille kantaneet syntejämme. Siksi meidän täytyy vain ottaa vastaan se vapautus ja uskossa omistaa se todeksi. Sekin on uskon kautta.
kiittää siitä, että minut on vapautettu jo synnin vallasta. Vaikka minun lihassa oleva himo sanoo vielä, että minä haluan tehdä tätä, niin sille voi sanoa vain, että ei se haittaa, sinä olet kuollut. Mutta minä en halua, koska minä olen uusi luomus Kristuksessa. Ja Jeesus on vapauttanut minut. Minun ei tarvitse enää tehdä, koska minulla ei ole sitä enää himoa, joka hallitsee minun elämää. Jeesus antoi tällaisen valtavan voiton, ja siinä valtavassa voitossa me voimme elää, että kun meitä kasvatetaan, niin me kompuroimme ja me epäonnistumme, me teemme syntiä. Me teemme Jumalaa vastaan syntiä, me teemme lähimmäisiä vastaan syntiä, me teemme itseämme vastaan syntiä. Kompastumme, tahattomasti teemme. Jos me vihastumme, niin kuin sisar täällä todisti, hän vihastui puolisonsa. Kiukut itseä jotenkin ja sitten huusi tuolle miehellensä. Niinhän me monet tehdään. Halleluja. Ja se on syntiä. Eikö vaan? Ja tämä jollekin voi tuottaa niin valtavan taakan, että tuntee, että nyt minä olen niin epäonnistunut uskossani, että Jumalakaan ei enää rakasta minua. Jumalakin vihaa minua nyt. Ja Jumala on kääntänyt kasvonsa minusta pois. Ja minä jos nyt kuolen, niin olen matkalla kadotukseen. Että jos en ole nyt kerinyt juuri tehdä parannusta kaikista synneistäni, niin minä menen helvettiin. Ei Jumalan sana näin sano. Ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Koska tänäänkin iltana, kun menet nukkumaan, jos meistä kaikki menisimme taivaan kotiin, tai lähtisimme pois tästä ajasta, jos me sanotaan näin. Ei vielä tiedä, minne me menisimme. Pidetään arvotuksena. Tänä iltana me nukahdamme ja kuolemme, niin olemmeko me kaikki aivan varmoja siitä, että joka ikinen pienikin synti, mitä me olemme tähän päivään mennessä, tuli tunnustetuksi ja pyydettyä anteeksi joka ikiseltä ihmiseltä ympäri maailmaa? En minä ainakaan voi olla aivan varma. Ajatuksissa voi olla tänäänkin tullut sellaisia ajatuksia, että no kerta kaikkiaan tuokin ihminen sillä tavalla sanoi. Miten se sillä tavalla käyttäytyi? Miksi se näin ja näin ja näin ja näin? Ajatuksissakin voi tulla sellaista pahaa moitetta toista vastaan, ja sekin on jo syntiä. Niin voimmeko me minä hetkenä ja koskaan olla levollisella mielellä, että jos minä nyt lähden tästä pois tästä ajasta, niin minä varmasti pääsen perille. Jos me luotamme omaan, siihen omaan vaelluksemme hyvyyteen ja siihen, kuinka me olemme tehneet parannusta, ei se onnistu. Ja meidän täytyy päästä siihen rauhaan, siihen lepoon, että kun me elämme tässä Jeesuksen omina, hänen verensä puhdistaa kaiken aikaa meitä synnistä ja vääryydestä. Ja kun meissä on sellaista, mitä hänen täytyy meissä osoittaa, että on väärää, että on syntiä, niin hän osoittaa meille sen, että meidän täytyy siinä tehdä parannusta. Elää levossa. Koska hän on luvannut pitää meistä huolen, hän on luvannut viedä meidät perille, niin hän varmasti osoittaa meille kaikki tarpeelliset asiat, missä meidän täytyy tehdä parannusta. Vielä kuolinvuoteella. Hän pitää meitä niin kauan täällä kuolinvuoteellakin, että hän saa puhua meille, että nyt sinun täytyy vielä sopia tämän ihmisen kanssa. Tällöin me voidaan levossa elää ja tietoisena ja luottamuksessa, että hän vie meidät perille. Joskus sitten tietenkin on niitäkin henkilöitä meidänkin keskuudessamme, jotka menevät tässä tiellänsä niin kauas pois Jumalasta jostain syystä, että he alkavat jälleen rakastamaan synnissä elämistä. He jättävät kaiken ja elävät jälleen synnissä. Tämä on luopumuksen tie, ja sitten siinä on omat asiansa, mitä luopumuksesta sanotaan. On mahdollisuus luopua uskosta. Mutta siihen on pitkä matka, mun ymmärtääkseni, meidän normaalissa vaelluksessamme. Mutta näin mä haluan sinulle sanoa sen, että kuinka armo kasvattaa meitä tänä päivänä aivan samalla tavalla hänen omaisuuskansaansa, koska me olemme saaneet tulla hänen verellänsä puhdistetuksi ja liitetyksi tuohon jalon öljypuuhun. Me olemme osa tuota jaloa öljypuuta oksastettuina yhdessä Israelin kanssa, yhdessä heidän kanssansa, omaisuuskansa. Näinhän roomalaiskirja 11. luku sanoo meitä. Toivottavasti nämä asiat voi jollain tavalla saada sijaa sinun sydämessäsi lisää monille. Toivon mukaan kaikille nämä asiat ovat ihan perusasioita ja
selviä asioita, mutta kertaus on opintojen äiti. Ja niin Paavalikin monta kertaa sanoi, että minä en kyllästy uudestaan teille kirjoittaa näistä samoista asioista. Että me kasvaisimme tässä Kristuksen tuntemisessa ja siinä, että kuinka Jumala haluaa meitä kasvattaa, luottaa luottamuksessa häneen, että me tietäisimme, kun meille tulee niitä vaikeita aikoja, mitä ne tarkoittaa meidän elämässä. Kun me rukoilemme häneltä, että me saisimme kokea johdatusta, niin älä pelästy sitä, jos jotain outoa yhtäkkiä tapahtuu, jota et ymmärrä etkä käsitä. Koska monta kertaa Jumala vastaa aivan eri tavalla. Aivan eri lailla kuin me olemme pyytäneet tai osanneet odottaa. Mutta tiedä, että kaikessa Jumala vaikuttaa sinun parhaaksesi. Vaikka se sillä hetkellä ei näytä siltä. Mä illalla, jos Herra suo, niin jatkan tästä aiheesta hieman toisella tavalla. On pieni ajatus siitä, mitenkä haluan osoittaa sen, että me erilaisissa vaiheissa ymmärtäisimme tätä, mitenkä Herra meitä kasvattaa myöskin matkan varrella vähän kurituksenkin ja muun kautta. Mutta kiitetään Herraa tästä päivähetkestä ja teitä ennen kaikkea kärsivällisyydestänne. Isä kaikki valtias Jumala, me kiitämme tästä hetkestä, että olemme saaneet sanasi ääressä viipyä ja Herra olla levossa senkin suhteen, että meidän nyt tarvitse puristaa eikä ponnistella yhtään mitään, vai antaa Herra sinun sanasi ja henkesi vaikuttaa meissä. Kiitos Herra, että olet avannut meidän sydämemme ja Herra, me tiedämme, että se sana, minkä sinä olet tänäänkin lähettänyt, vaikka sen vajavaisesti olen pystynyt puhumaankin, niin Herra, sinä olet Herra, joka olet lähettänyt tuon sanan meidän keskellemme, niin sinä annat sen vaikuttaa juuri niin kuin sinä olet tarkoittanut ja saat menestymään sen sitä varten, miksi lähetit tämän kunkin elämässä. Kiitos, että se sana saa tunkeutua meidän sisimpäämme ja anna Herra meidän kasvaa todella siihen asemaamme syvemmälle, että me oppisimme näkemään, kuinka luja ja varma on tämä perustus, Kristuskallio meidän elämässämme. Herra, niin moni meistä on saanut haavoja ja ovat ehkä joutuneet elämään sellaisessakin väärässä niin kuin ymmärryksessä, että on vaatimusta ja on taakkoja, on käskyjä ja läksyjä tullut omalle kohdallensa niin ankarasti, että ei ole löytänyt sitä todellista isäsuhdetta, todellista rakkaussuhdetta, eikä myöskään ole ymmärtänyt, että kuinka varmalla pohjalla saa seisoa vain sen tähden, mitä Herra sinä olet tehnyt ja mitä olet luvannut tehdä. Kiitos rakas Jeesus, että kaiken sinä olet hyvin valmistanut ja tehnyt valmiiksi meitä varten. Ja opeta meitä vain uskossa vaeltamaan tässä. Opeta meitä kasvamaan luottamuksessa, että varma on se sana, jonka olet meille antanut, että me pääsemme perille yhdessä sinun kanssasi. Jää siunaamaan jokaista kuulijaa tänä päivänä ja Herra vaikuta, että me saisimme uudestaankin kokoontua rakentumaan yhteistä uskosta. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Olkaa siunattu.